Kotkalainen Vilkkaan linja-autoliike on kesän 1959 aikana viettänyt 25-vuotisjuhliaan. Päivällä järjestetyn kahvitilaisuuden yhteydessä paljastettiin toimitusjohtaja Onni Vilkkaan muotokuva. Eräs juhlallisuuksien kohokohdista oli Kotkan kauppatorilla järjestetty mahtava paraatikatselmus, johon koko henkilökunta sekä liikkeen omistamat puolisin 100 vinttikoiraa osallistuivat. Tämä 25 vuotta sitten vaatimattomasta alusta liikkeelle lähtenyt oloissamme mittava yritys on elävä esimerkki siitä, millaisiin tuloksiin määrätietoinen työskentely ja usein mainittu suomalainen sisu saattavat johtaa. Näin nämä syntymäpäivät kauniilla tavalla muodostuivat kunnianteoksi kaikelle kotimaiselle yritteliäisyydelle.